Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas käntillä jotain isoa kalaa olemme hakemassa. vedetään. Herra Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä tarvitse. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Nonni! Tuet karhu! Oi! Aa! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Mulla on vaan kurmuskakka. 2 kilon siika! 2 kilon siika! Jumalauta mikä mötkö! Mutta vittu tämä... Tulkaa kahtoo! Ei vittu! Well, I was out on a drive on a bit of a trip, looking for thrills to get me some kicks. Now I want you ladies, I shoot from the hip. I was born with a stiff upper lip. Like a